Terve. Me ollaan vinossa. Ei se haittaa, me ollaan. Noniin. Tässä Santun kanava. Mä en oikein tiedä mikä sen nimi nyt on, koska se aina vaihtuu, kun vittu tuli Google Plussa, YouTube ja kaikkea. Sitten tässä on esim. Meidän ostoksia. Mä ostin tänään tällaisen ja nyt mä haluan näyttää, niin kuin teinit näyttää, että vittu, anteeksi, ei tarkentanut siihen. Banaani maksoi euron kilolta tänään S-Marketissa. Käykää siellä. Me ostettiin 5 banaania ja ne maksoi 95. Nyt mä voin tarkentaa taas meidän naamaa. Okei. Kun yleensä kaikki ostaa H&M:stä jotain, mitä toppeja. Niin meillä on vittu banaani. Ostettiin vittu, en mä tiedä, 6 banaania. Niin. No, sit mulla on tällainen. Tässä lukee ensinnäkin, että tästä tarkennetaan näin. Ei tarkenna edes hemmetti. No älä laita niin lähelle. No tarkennas nyt. Johan tää on hankalaa. Ei toimi. No, ei se mitään. Kai sen teininkin kai nyt aina toimi. Mä voin kertoa sen nyt uudestaan, koska se äsken tarkentanut. Elikkä Minni-kissalle nappuloita. Minnillä on vatsa sekaisin. Sitä vaan sitten miettiä, että miten mä nää saan sille syötettyä. Onko se vaikeeta? No ei kissa syö nappuloita. Niin Meillä on kissa, se on nukkumassa. Ja meillä on hamsteri, joka on ehkä kohta heräämässä. No, ei meistä ole ostettu mitään muuta. No, Voidaan antaa tätä banaania sille hamsterille. Joo, mä söin tänään yhden, että sanoisin, että 5/5 oli ihan hyvä, mutta... Mitä muuta? Mä voin näyttää muita juttuja, mitä me ostettiin. Tai siis mä ostin. Tää maksoi euron. Vittu. Tarkennetaan nyt tähän tärkeään ostokseen. Tämä on nimeltään mandariini. Sekin maksoi euron Lidlissä. No niin. Menkää. Täällä on yksi näkö ja vähän tämmönen mätä. No niin. Tässä on meidän Minni, joka maksaa paljon. Tässä on kissa. Arja on maksanut ison rahan. Minni on 15-vuotias kohta ja se on vähän pipi. Sen takia se nukkuu vaan sängyssä. Okei, vaikka se olisi terve, se nukkuisi vaan sängyssä, ei tee mitään. Mut se on ihan kaunis. Eikö se ole? On, mutta se on pelottavaa. Ei. Kun tänäänkin sillä avasi sen suun ja meinas purra. Ja sit mä tänään tunsin sen kynnen. No ihan selvennyksen vuoksi Minnihän ei meinannut purra. Se olisi vaan nuollut, kun silloin oli otettu verikokeet. Onks meidän muut jännittävää kerrottavaa? Onhan meillä hyvinkin jännä elämä. Mulla on ensinnäkin ääni maassa, koska mulla on flunssa ja yskä ja kaikki. Huomaatko sä, että saat tän videon keskipiste? Mikä? Keskipiste. Kuin niin? Koska sä istut keskellä. Ai, no ei se mitään. Tuuppa se sitten keskemmälle sieltä vaan, että aja muuja reunaa vaan. No. Toin kaveriin. Tarkennetaan siihenkin. No vittu, mihin suuntaan pitää vääntää? Tässä katolee joku kameraa. Tässä on meidän hamsteri, sen nimi on Legolas tai Lego. Tai ei kai sillä, no rakkaan lapsella on monta nimeä, mutta se on tommonen. Se haluaa herkkuja. Mä voin vaikka antaa sille herkkuja, niin sä voit kertoa sillä aikaa sun juttuja, niin Lego voi sitten tulla tähän taustalle syömään. Okei. Häiväpäs nyt se haju pallonkaan. Mun juttuja, mä saan ehkä keväällä diagnoosin sieltä, siis transgender-diagnoosin. Mä yritän nyt tarkentaa tässä. Toivottavasti, joka olisi erittäin hyvä juttu. Joten saa pitää peukkuja mun 15 seuraajaa tai mitä monta, en mä tiedä monta mulla. Nyt meille jännittävämpiä juttuja eli hamsteri ja ruoka. No Legolle mä toin ruokaa, mutta sille ei nyt oikein maistu. Voidaan aiemmin, jos ei se maistu. No ei maistu. No, yleensä sille ruoka uppoo, mutta nyt ei oikein uppoo. No Lego on, se on ollut mulla 2 vuotta ja se on 2 vuotta ja joku 4 kuukautta vanha, että se on tosi vanha jo ja se on aika pieni ja rakas. niin kuin minä. Niin. Mutta mä oon ollut vaan vuoden tässä, niin ei mulla ole sillä vielä mitään tulotiasemaa, eikä pidäkään olla. Nyt on perjantai ja mä oon kipeä, joten me ei tehdä mitään erikoista. No, paitsi pelataan ja juodaan kaakao. Me pelataan jotain GTAta varmaan. Tai siis me pelaan, sä katot. Ihanaa, että sä pelaat GTAta. Mä oon hyvä tyttöystävä, koska mä haluan trofeja. Mulla on ehkä 110 trofia. Mulla on 1053. Mulla on 111 itse asiassa, eilen mä sain yhden siitä Unchartedista. Niin, no ei se mitään, se on mulle paljon. Kattokaa sitä, se voi peittää meidän nauhat. Ja
Sä voisit keittää itse asiassa kaakao. Mä en jaksais millään, kun mä oon vielä kipeä. Selvä. Niin. Ja silleen. Ai niin, ja mun piti sanoa, että mä tein sellaisen videon, että mulle voi ottaa kysymyksiä, niin että jos mä saan yhden kysymyksen, tai siis vähintään yhden, niin sit mä teen sen videon, koska mä en usko, että mä saan yhtään kysymystä. Mulla on karvanaavas. Eli jos sä oot joku random, joka katsoo mun videoa, niin sä voit laittaa mulle kysymyksen vaikka, että mikä mun nimi on. Se nimi on Santtu. Mä voin kertoa, että siinä videossa kumminkin lukee, että ne on 4 käyttökertaa ja Santtu on katsoa niitä 4 kertaa. Tai minä. Ei, mutta mun yhdessä videossa on joku 70 katsojaa. Ja sitten kattokaa mun pelivideo, koska se on ihan sikahyvä, se on paras, siinä on ehkä 4 katsojaa. Niin, siis oikeesti se on tosi hyvä. Mä oon suositella. Mä oon nää Santun pelit nähnyt niin monta kertaa, että niissä riittää kyllä katsottavaa. Ja niitä on vielä lisääkin, vois tehdä uuden pelivideo. Niin, tehdään uusi pelivideo. Tai mä voisin tehdä joku suosikkipelivideo. Eikä Niin. että mitä mä omistan. Niin, no se on ehkä vähän hyvempi, peli, kaikki jaksaa katsoa. Peli. Nyt ei oo enää varmaan asiaa mitään. No eihän meillä oo. No, tässä taas vinossa näin. Ihan sama. Mut meillä tää videotekniikka vähän pätkii täällä, joten sellaista se on. Niin, ja sen nyt me lopetetaan. Joo, näitä meillä oikein asiaa olekaan. Sinänsä meillä on aika tylsä elämä, että tää me ollaan enää seinän sisällä ja pelataan. Okei, tehdään me muutakin, emme nyt niin olla mitään. Ihan Leeko vähän keikku. Mut nyt on viikonloppu, niin saa olla. Ja tässä on meidän hamsteri, jonka taas olette nähnyt monta kertaa. Niin, ja silloin myös oma video, kai. On, siellä on se hieno video. Niin, taas Ja on sama hamsteri. Mulla on nuha, mä pahoittelen, että mä niiskutan koko ajan, se kuulostaa tosi järjestävältä. Mut sellaista se on, mulla on ollut saikkua töistä, se oli ihan kamalaa. Meidän piti lopettaa. Joo, on tässä aikaa lopetella. Nyt mennään nyt syömään näitä eurojuttuja, mitä Santtu osti. Ja Juu. Mä otan viimeiseksi videon, kun Legolas juoksee. mä voin kuvata, kun Okei. mä oon siinä tosi hyvä. Onko sä valmis? Missä se on? Siellä. Okei, kattokaa. Digi. Sinne menee. Näyttää meidän matto likas.